Lämpimästi tervetuloa Nordnettiin tänään suoraan aurinkoa maaliskuun maanantaihin. Meillä on vieraana, täältä tuli jo kiitos, eli aurinkoa kaivataan. Meillä on vieraana aurinkolämpöjärjestelmiä valmistava Savo Solar. Ja hehän on julkaissut viime kuussa listautumisantoonsa liittyvän esitteen. Aika moni huomasi tuosta ottaa markkinointiesitteen ovensuusta ja tuolta kahvin yhteydestä. Yhtiö on siis listautumassa Nasdaq First North markkinapaikalle Ruotsiin. Ja pidemmittä puheitta mä annan puheenvuoron tässä yhtiön edustajille. Me kuullaan tänään taustaa siitä, millainen yritys Savo Solar on, ja Jari tuossa kertoo, että miten heillä on aivan mahtava monikulttuurinen porukka siellä töissä. Ruoka on kuulemma tärkeä puheenaihe, koska on muun muassa italialaisia työntekijöitä paljon, niin ruoasta puhutaan. Mutta tänään ei puhuta ruoasta, vaan puhutaan aurinkolämpöjärjestelmistä. Meillä on puhumassa täällä Savo Solarin hallituksen puheenjohtaja Fjodor Aminov sekä sitten toimitusjohtaja Jari Varjotie. Olkaa hyvä. Joo. Joo, kiitoksia Suvi ja tervetuloa minunkin puolesta, hyvät sijoittajat ja naiset ja herrat. Eli minä olen Fjodor Aminov ja tosiaan Savo Solarin hallituksen puheenjohtaja. Savo Solar on, niin kuin tuossa ensimmäisellä kalvolla näkyykin, vienyt tämän aurinkolämpöteknologian aivan uudelle tasolle ja kehittänyt maailman tehokkaimman aurinkokeräimen aivan uudella rakenteella. Saatte kuulla siitä lisää. Se on myös ainoa yritys maailmassa, joka pystyy pinnoittamaan tämmöisiä kokonaisia valmiita absorbereita. Absorberi on siis aurinkolämpökeräimen sydän. Ja mikrofoni liian kova. Liian kova. Joillekin on vielä kova vai oikein. Sitten jotain siinä välissä. Mutta minulla on ilo ja kunnia esittää Jari Varjotien, Savo Solarin toimitusjohtaja. Hän on erittäin kokenut, kansainvälisesti kokenut teollisuuden eri yrityksissä, eri tehtävissä. Hän on vienyt aikaisemmin yhden startupin pienestä isoiksi firmaksi ja myynyt sen menestyksekkäästi Win-Win-niminen firma. Ja hän on ollut myöskin sitten Perluksessa ja Valmetissa eri tehtävissä, muun muassa Kiinassa, jossa hänellä on ollut monta tuhatta alasta samanaikaisesti. Hän on myös erittäin tehokas, aikansaava, innostava johtaja. Vaatii paljon itsestään ja muilta. Ja hänellä ja hänen tiimillänsä on erittäin suuri halu ja motivaatio viedä Savo Solaria menestystarinaksi ja samalla vaikuttamaan positiivisesti tähän meidän kaikkeen ympäristöön. Ole hyvä, Jari. Niin, kiitoksia Fjodor ja Suvi. Ja hyvää iltaa, arvoisat sijoittajat. Kuuluuko tämä nyt hyvin tämän mikrofonin kautta? Koitan pitää äänen matalana, ettei kuule niin normaalisti tapana. Mutta on tosiaan hieno nähdä, ilo ja kunnia nähdä näin monta sijoittajaa tässä paikan päällä ja päästä kertomaan sijoituskohteista nimeltä Savo Solar. Kuten Fjodor tuossa jo sanoi, Savo Solar on nostanut aurinkolämpöteknologian uudelle tasolle. Tehdään maailman tehokkaimpia aurinkokeräimiä. Ja meidän tavoitteena tai tehtävänä missiona on valmistaa johtavaa teknologiaa ja sen avulla tuottaa tai antaa toisten tuottaa entistäkin kilpailukykyisempää uusiutuvaa energiaa ja sitä kautta nopeuttaa maailman siirtymistä aurinkotalouteen.
Kuten yleensä aina esityksissä, niin mä aloitan tämmöisellä pienellä aurinkoaivopesulla tai oikeastaan faktoilla. Eli tuo keltainen laatikko tuossa kuvaa vuoden aikana maapallon pinnalle säteilevää aurinkoenergian määrää. Ja oikeassa alankohdassa oleva musta laatikko kuvaa sitä vuotuista maailmanlaajuista energian kulutusta. Ja siitä näkee ihan suoraan, että meidän täytyisi käyttää vain niin kuin pieni murto-osa, muutama prosentti tai prosentin kymmenesosa aurinkoenergiasta. Me ei tarvittaisi mitään muuta energiamuotoa tässä maapallolla. Ja minä uskon vakaasti siihen, että aurinkoenergia tulee olemaan meidän pääasiallinen energiatuotantomuoto tulevaisuudessa. Me siirrytään oikeasti aurinkotalouteen. Tapahtuuko se 5, 10, 20 vuoden päästä, sitä en tiedä, mutta meillä ei oikeastaan ole muuta vaihtoehtoa. Me tiedetään, että me joudutaan käyttämään kaikkia energiamuotoja seuraavat 20 vuotta niin paljon kuin on tarpeen kuin mitä. Enemmän me käytetään ilmasta, puhdasta aurinkoenergiaa, sitä parempi se on meille, maapallolle ja tuleville sukupolville. Auringosta saadaan 2 erilaista energiamuotoa, noin karkeasti ottaen saadaan aurinkosähköä ja aurinkolämpöä. Ja yleensä kun aurinkoenergiasta puhutaan, niin aina ensimmäisenä kaikille tulee aurinkosähkö mieleen. Sen takia tietysti, että se on myöskin hyvin paljon julkisuudessa esillä. Mutta on hyvä muistaa se, että, tai tässä oikeastaan tuodaan esille, että aurinkolämpö itse asiassa on paljon vanhempi energiatuotantomuoto kuin aurinkosähkö. Ja sen asennettu kapasiteetti maailmanlaajuisesti on noin yli 2 kertaa enemmän kuin aurinkosähkön kapasiteetti. Ja myöskin aurinkolämmön tuotanto on melkein 2 kertaa enemmän kuin aurinkosähkön tuotanto. Ja vain tuulienergiaa näistä niin kuin uusiutuvista energioista käytetään tai tuotetaan enemmän tällä hetkellä kuin aurinkolämpöä. Ja sanotaan myös, että aurinkolämpöllä on maailmassa kaikkein suurin potentiaali uusiutuvista energioista. Ja se johtuu tietysti siitä, että me käytetään maailmassa 50% tai vähän enemmän lämmitykseen ja jäähdytykseen, ja siellä aurinkolämpöä voidaan käyttää tehokkaasti. Jos aurinkosähkö ja aurinkolämpöä jotenkin vertailee, molempia tarvitaan, molemmat on tärkeitä, mutta se, että ensimmäinen ero on ehkä se, että aurinkolämmössä hyötysuhde on parempi kuin aurinkosähkössä, eli neliöltä saa enemmän kilowattitunteja vuodessa kuin aurinkosähköltä samalta pinta-alalta. Toinen ero on se, että aurinkosähkön voi sen iskeä niin kuin seinään, niin kuin Spede aikanaan sanoi, ja se kytkeytyy verkkoon siellä, missä se verkkoon laittaa, mutta kun tulee pilvi, niin tuotanto katkeaa ja pitää olla varakapasiteettia, joka ajetaan nopeasti ylös. Aurinkolämpöjärjestelmä pitää suunnitella kohteeseen, ihan niin kuin jokaisen talon lämmitysjärjestelmä, ilmastointijärjestelmä suunnitellaan, mutta se on suunniteltu varastoitavaksi. Siellä on aina vesivarasto tai voi olla maavarastokin, mutta useimmiten vesivarasto. Eli pienet tuotantokattot, eli puolipilvinen päivä ei aiheuta sitä, että tuotanto tai energia loppuu. Lisäksi erona on se, että aurinkosähkö on maailmalla vielä erittäin tuettua. Siinä on myöskin suojatulli ja kiinalaisten isojen panostusten takia. Aurinkolämpö ei ole yhtä lailla tuettu, sitäkin tuetaan, mutta paljon vähemmän, ja se on monissa paikoissa jo nyt kilpailukykyistä ilman tukia. Aurinkolämpöä käytetään käyttövesien lämmittämiseen. Se on varmaan kaikille, että se on se vanhin tapa tehdä, ja se on ollut pitkään se suurin tapa, ja se kasvaa myöskin kovaa vauhtia tällä hetkellä Kiinassa, Afrikassa, Intiassa. Mutta sanotaan, että entistä enemmän aletaan tekemään isoja järjestelmiä. Isoissa järjestelmissä hyöty on se, että asennuskustannukset per kilowattitunti tulee pienemmäksi, saadaan kilpailukykyisempää energiaa. Ja näitä isoja järjestelmiä käytetään kaukolämmön osana, teollisen prosessilämmityksen osana, isojen taloyhtiöiden, talojen, niin kuin meillä oli tuossa kansikuvassa etukalvossa, niin oli, että lämmitykseen. Ja lisäksi sitten aurinkolämpöä voidaan käyttää jäähdyttämiseen, niin tehdään aurinkolämpöjäähdytystä. Anteeksi, tuleeko tämä esille kanssa Nordnetin sivulle tämä esitelmä? Tiaso. Nyt pitää kysyä. Joo. Me voidaan varmaan laittaa yhtiön omille sivuille, missä kaikki muutkin materiaalia on. Joo. Meidän asiakkaat kohtaa tällaisia haasteita. Ja tämä tarkoittaa nyt niin energian tuotanton tekijöitä ja energian käyttäjiä, jotka haluaa investoida energian laitokseen.
jatkuvasti kohoavat energiahinnat, vaikka nyt öljyhinta on pohjalla, niin se menee ylös alas, kuten tiedetään, ja kuitenkin pitkällä aikavälillä energiahinta on noussut. Kuka on kaukolämpötalossa, tietää senkin tällä hetkellä. Toisaalta meillä on asiakkaita, jotka ei tiedä yhtään, miten energiakustannus kehittyy, mikä se on tulevaisuudessa. Se on paljon vaikeampi asia joskus kuin energiahinnan nousu, jos se pystytään ennustamaan. Toisaalta me tiedetään paineet kasvihuonepäästöjen vähentämiseen kaikkialla maailmassa. Ja niin kuin nyt nähdään ihan Euroopassakin, niin joskus polttoaineiden saatavuus ja hinta riippuu myöskin sitten jostain politiikasta. Joku voi sulkea venttiilin tai sitten voi sulkea padon tai jotain muuta vastaavaa. Meidän maailman tehokkaimmilla keräimillä tehdyillä aurinkolämpöjärjestelmillä asiakkaat saa käytännössä ilmaista energiaa investoinnin jälkeen 25-30 vuotta. Samoin 25-30 vuotta vakaan energiahinnan, eli käytännössä sen nollan, mutta tiedetään mikä se on ennustettavissa. Se on päästötöntä energiatuotantoa. Yrityksille, monille on tärkeää, jopa taloyhtiöille, että on ympäristöystävällinen imago. Ja lisäksi se on riippumatonta energiatuotantoa. Aurinko ei voida lopettaa. Aurinko paistaa siellä, missä paistaa. Tietysti jos joku posauttaa joku pommi, niin tuleehan se pilvi, mutta sitten meillä on varmaan suurempiakin ongelmia käsissämme sen jälkeen. Ja meidän ratkaisu, maailman tehokkaimmat keräämät, on täydellisiä juuri näihin isoihin järjestelmiin, joissa joka ikinen kilowattitunti ratkaisee. Kyse on energiayhtiöistä, teollisuuslaitoksista, kun tottunut laskee jokaisen eurosentin. Maailman tehokkain keräin, se tietysti lähtee, että miksi se näin on, se koostuu monen asian summasta. Ja tässä on nyt niin ne peruskivet siihen, eli koko tämä homma on lähtenyt liikkeelle tietyn porukan optisesta tyhjöpinnotusosaamisesta. Eli tyhjöpinnote on yksi, eli optinen nanopinnote. Ja nyt tässä yhteydessä voidaan näyttää, mitä se tarkoittaa. Eli optinen nanopinnote on tämmöinen, eli sen tavoitteena on estää auringonvalon heijastuminen pois. Eli absorboidaan mahdollisimman suuri osa näkyvän valon aallonpituusalueesta materiaalia, jolloin se muuttuu lämmöksi. Sitten meillä on täysin erilainen pinnotusprosessi kuin muilla. Tuossa alakuvassa nähdään, kuinka kaikki muut tekee absorberinsa. Eli täällä näkyy, eli yleensä absorberit rakennetaan sillä lailla, että pinnotetaan levy rullalta rullalle, vähän niin kuin päällystyskoneessa paperikoneen jälkeen. Ja sitten siihen leikataan levy palasiksi ja hitsataan putket alle. Ja se lämpö imeytyy tähän materiaaliin ja siirtyy levyn kautta tänne nesteeseen hitsisauman välityksellä tai kautta. Ja siitä tulee pullonkaula. Lämpötilaeroja ja lämpöhukkaa. Eli absorberi on tosiaan tämmöinen rekoti, eli toisesta päästä tulee kylmää vettä sisään, sitten se kiertää siellä absorberin sisällä ja toisesta päästä tulee lämmintä, koska se lämpö siirtyy tästä materiaalista sinne nesteeseen. Ja sitten keräin on se, että tämän ympärille pannaan niin kuin metallilaatikko, jossa on lasikansi, erikoislasia ja siellä on eristettä ja muuta. Eli tavallaan se on absorberi ja keräimen ero. Meidän pinnotusprosessi on erilainen siinä, että me voidaan tehdä tämmöinen valmis absorberi. Eli me kootaan tämä ensin ja sitten me pinnotetaan. Me voidaan suunnitella silloin tämä absorberi niin, että se on mahdollisimman tehokas. Ja silloin me voidaan käyttää maailman tehokkaimpia lämpövaihtimia, joista nyt mä toivon, että painin oikeita paikkaa. Tässä on hyvä esimerkki. Näitä ohutseinämäisiä alumiiniprofiileja on autoteollisuus esimerkiksi käyttänyt jo vuosikymmeniä, 35 vuotta ainakin. Ja ne on monessa paikassa todettu maailman tehokkaus lämpövaihteet. Me voidaan käyttää tällaisia ohutseinämäisiä profiileja. Eli pinnote on tässä pinnassa. Se lämpenee, neste kiertää suoraan siellä materiaalin sisällä. Lämpö siirtyy nopeasti, tehokkaasti, tasaisesti, jolloin ei tule lämpötilaeroja ja tulee vähemmän lämpöhukkaa. Eli siinä on niin kulmakivi sille, että miksi me tuodaan. Kukaan ei väitä vastaan koskaan. Ei kukaan kilpaile eikä asiantuntija, etteikö tämä olisi maailman tehokkain tapa siirtää aurinkolämpöä nesteeseen. Ja kaikki tietää, että näin se on. Mutta me ollaan maailman ainut yhtiö, joka pystyy tekemään sen käytännössä. Tällaisilla niin huippuluokan optisella pinnoitteella. Kiinalaiset valmistaa pääasiassa sellaisia lasiputkia. Kyllä. Missä on sitten 360 tämä Kyllä. aurinkolämpöä ympärillä. Kyllä. Tässä suuria on siihen hyöty suuria lämmönlämpövuosia.
Hyvä kysymys. Kiitoksia. Mutta sitten muun muassa suuri saksalainen ikkunaohjelmavalmistaja ja seinäpintojen päättövalmistaja Syko, nehän käyttää hyvin monenlaista tekniikkaa. Tämmöisiä. Kyllä. Tämä on suhteessa siihen. Mä vastaan tähän kysymykseen. Eli tässä näkyy se, että miten... Sano, mikä se kysymys on. Kysymys oli nimenomaan näin vertailtavien. Kyllä, eli Kiinassa valmistetaan aurinkolämpökeräimiä, hyvin pitkät tyhjöputkikeräimiä, jotka on putkia, joiden sisällä on tyhjö ja sitten putki, joka on pinnotettu ja siellä on neste. Ja hän kysyy, että mikä on niin meidän keräimen tai absorberin ero, hyötysuhde tai muu ero tällaisiin keräimiin. Ja sama sitten on tämä mikä Syko, joka tekee ikkunoita, seiniä kaiken näköisiä, käyttää myöskin erilaisia ratkaisuja tällaiseen. Niin näin. Ja tässä on niin verrattu, että tämä vertailuhan, tai aurinkokeräimen tehokkuutta mitataan sitä, että kuinka paljon kilowattitunteja per neliö per vuosi saadaan tuotettua tietyssä paikassa, tietyssä systeemissä. Se systeemi aina ratkaisee tietysti myöskin. Ja Euroopan aurinkolämpöyhdistyksellä on tällainen laskentatyökalu, johon syötetään keräimen tekniset speksit, jotka on julkisesti saatavilla kaikista myynnissä olevista keräimistä. Ja sen jälkeen se antaa tietyissä paikoissa, siellä on niin tietyt säätiedot on kyseisistä paikoista tilastoitu ja sen mukaan se laskee sitten, kuinka paljon kukin kerää siinä kyseisessä mallisysteemissä tuottaa. Ja tässä nähdään, että meidän keräin Tukholman säätiedoilla tuottaa selvästi enemmän kuin myöskään niin kuin laadukkaat tyhjöputkikeräimet, saatika sitten niin sanotut halvat tyhjöputkikeräimet. Eli tyhjöputkikeräimen, niitä todella 95% Kiinassa käytetään tyhjöputkikeräimiä ja osittain sen takia, että se on perinteinen malli, miten siellä on tehty. Siellä myöskin tehdään 95% maailman lasista. Tyhjöputken sanotaan olevan parempi kylmissä lämpötiloissa, koska se tyhjö eristää. Sen haaste on se, että se lasiputki pitää eristää, jotta se tyhjö pysyy siellä jollain tavalla johonkin tiivistää. Ja kun tulee korkeita lämpötiloja, 35-40 astetta, tai tulee kylmiä lämpötiloja, -20, -30 astetta, lasiputki ei elä mihinkään, mutta se tiiviste ja se rakenne siinä elää lämpölaajenemisen tai supistumisen kautta. Hyvin usein käy, että tällaisissa olosuhteissa joko lasi tai se tiiviste menee rikki. Ja Kiinassa ei maksa mitään ottaa se lasiputki ja viedä mies sinne katolle ja vaihtaa se lasiputki, mutta laitapas putkimies Suomessa tai Tanskassa tai Saksassa sinne, niin se kerääminen hinta meni siinä. Sen takia Euroopassa käytetään 90% aurinkolämpökeräimiä, tasokeräimiä, samanlaisia mitä me tehdään. Et se on tietysti vähän silmässä on paremman näköinenkin, mutta se on huoltovarmempi, tehokkaampi, kestää paremmin, pitempiä aikoja. Sitten on ollut laadukkaita, hyviä tyhjöputkikeräimiä, joita tekee muun muassa Wiesmann ja Ritter. Niitä käytetään usein sitten yli 100 asteen lämpötiloissa, kun tehdään prosessihöyryä tai jotain. Et siellä ne toimii hyvin. Sitten ne on selkeästi myöskin kalliimpia. Et hyvän tyhjöputkikeräimen kanssa me ollaan suunnilleen niin tasoissa tai vähän parempia, mutta sitten jos puhutaan näistä niin kiinalaisista tyhjöputkikeräimistä, niin esimerkiksi Espoossa on nyt yksi kohde, että sinne on asennettu muutama vuosi sitten niin 110 neliöä, niin siellä on 3/3 keräimistä on rikki 4-5 vuoden jälkeen tällä hetkellä. Mites tämä sitten tämä nanokerään kestää Suomen säätökuilta harjamaan lunta ja poistamaan nokea ja pölyä? Siis kaikissa, eli hän kysyy, että miten tämmöinen nanokeräin kestää niin Suomen sääolosuhteita, lunta ja muuta tällaista. Kaikissa keräimissä, jos on tämmöinen niin kuin nanopinnote ja myöskin muut huippuluokan keräimet, heillä on niin kuin vastaavanlainen nanopinnote eri kuin meillä on patentoitu tämä, mutta tämä on 200 nanometriä paksu, 3 kerrosta, metallinen pinnote, se on hyvin kova, hauras, se ei kestä raaputusta, mutta se kestää 30 vuotta vähintäänkin keräämessä. Ja keräämään on tehty sen takia, että se suojaa tätä absorberia myöskin, että eristää. Eli siinä tämän päällä on lasi. Ja se lasi on se, joka kestää ja suojaa sitten. Ihan samalla lailla kuin aurinkosähköpaneelissa siinä on lasipinnassa. Eli tätä pintaa suojataan. Ja sama koskee kaikkia muitakin keräimiä. Myöskin tyhjöputkessa se lasi on siinä
osittain suojaamassa, osittain sen takia, että se tyhjö pysyy siellä sisällä. Entäs hinta näin juuri? Hän kysyi myöskin hintaa. Asiakkaat ostaa energian hintaa 20 tai 25 vuodelle, paitsi Fortum seuraavalle kvartaalille. Mutta siinä pitää olla kilpailukykyinen. Se on ainut vaihtoehto. Kukaan ei osta, jos ei ole kilpailukykyinen. Mutta se voi tarkoittaa jotain niin kuin ihan muutakin. Meillä on Kyproksella asiakas, joka on ostanut meiltä nyt 3-pontillista keräimiä. Ja Kyproksella käytetään eniten aurinkolämpöenergiaa per capita maailmassa ylivoimaisesti. Ja he pyrkii käyttämään sitä sillä lailla, että läpi vuoden he saa lämmön pelkästään aurinkosta. Siellä on vähintäänkin 70 valmistajaa. Paikallinen toimija saa keräimen katolleen halvemmalla, kun me toimitetaan, lähetetään se täältä. Siihen tulee asennus päälle sitten vielä. Ja silti tämä asiakas ostaa sen takia, että niissä olosuhteissa meidän kerään kestää, ne halvat keräimet ei kestä. Siellä mennään lämpötiloissa ylös alas muuta. Että se kokonaiskustannus ratkaisee. Sittenhän tässä on yksi komponentti, vaan tämä aurinkopaneeli. Siihen se vaatii normaalit säätötekniikan. Kyllä. Kyllä. Säätömoottorit, tai siis moottoriventtiilit ja säätötekniikan. Onko teillä ne kaikki kanssa? No siis tämähän on sinänsä simppeli järjestelmä. Tässä on järjestelmä koostuu keräimestä, kattokiinnikkeistä, putkesta, kohtuullisen pienitehoisesta pumpusta, paineakusta ja ohjausyksiköstä, joka mittaa virtausnopeutta, painetta ja lämpötilaa. Ja sitten vesivaraaja kuuluu siihen järjestelmään. Eli tavallaan meillä on koko se paketti olemassa, jos tarvitaan. Toki meillä on asiakkaita, jotka tekee sen oman järjestelmänsä itse. Tarkoitan vaan sitä, että esimerkiksi maailman suurin alalla oleva firma Syko, meillä on vanha yhteistyö esimerkiksi Siemensin, ABB:n ja monien muiden kanssa. Meillä on kaikki laitteet ja koko paketti tarjotaan. Kyllä, mutta he tekee, niin kuin Siemens ABB tekee aurinkosähköä. Se on 15 vuotta suunnitelma. Kyllä, mutta se on niin aurinkosähköä, ollaan aurinkolämpö on vähän niin kuin eri asia. Vaan Saksassa voi tietää suoraan oman toimialan, mutta siellä on vaan Tehdäänkö niin, että mennäänkö eteenpäin? Jari jatkaa tarinaa ja otetaan kysymyksiä sitten myöhemmin lisää. Kyllä. Olisin halunnut sen tietää, että keskityttekö molempiin aurinkosähkön tuottamiseen ja myöskin lämmön tuottamiseen vai? Me keskitymme vain aurinkolämpöön. Joo, aivan. Ei aurinkosähköön. Ei sähköön ollenkaan. Niin tavallaan me on niin valittu se tie, me tehdään aurinkolämpöä. Kyllä. Ja tavallaan sen takia on niin tärkeää hahmottaa se, että me aurinkosähkö on niin eri asia. Siinä on maailmanluokan isoja kilpailijoita, kiinalaisia ja muuta. On tässäkin isoja kilpailijoita, mutta ei samalla tavalla isoja kuin sähkössä. Markkinoista ehkä tämä on hyvä johdatus siihen, että maailman kokonaismarkkinat on noin vähän reilu 7 miljardia euroa. Tämä sisältää nyt sen koko järjestelmän tekemisen. Keräimet, pumput, asennukset ja kaikki. Kiina on suurin markkina ylivoimaisesti. Kiinassa on myöskin valtava määrä valmistajia, jotka vie myöskin, mutta enemmän niin kuin halvan kustannustason maihin, missä tarvitaan vain niin kuin halpoja keräimiä. Eurooppa on toiseksi suurin markkina. Eurooppa on tullut vähän alas, mutta edelleen eilen sai just Saksan tiedot viime vuodelta ja näyttää, että olisi pikkusen niin kuin positiivista suuntaa myöskin niin kuin Saksan markkinoilla. Mutta Euroopan markkinatkin on 2 miljardia euroa. Ne oli 2013 2,3 miljardia euroa. Tämä on niin kuin valtava markkina meidän kokoiselle yritykselle ja siellä on kuitenkin paljon toimijoita. Ja lisäksi on olemassa niin kuin PVT eli photovoltaic thermal, eli tehdään sekä aurinkosähköä että lämpöä samoista paneeleista. Se markkina, jäähdytysmarkkinat, molemmat voi kasvaa isommiksi kuin auringon lämpömarkkina kokonaisuudessaan, sitten kun ne lähtee liikkeelle, mutta siinä on vielä jonkun verran tekemistä. Meillä tämänhetkinen fokus on nimenomaan näissä isoissa teollisuusjärjestelmissä. Aurinkokaukolämpö, teollisten prosessien lämmitys, isojen talojen remontti. Mutta toisaalta me myöskin myydään sitten PVT-integraatio pienille niin systeemejä. Meillä on pumput ja muut laitteet on tarvittaessa asiakkaille tarjolla. Ja vaikka kilpailu on kovaa ja toimijoita on paljon, niin tämä suurten järjestelmien segmentti on niin kuin kaikkein vähiten kilpailtu. Se on kaikkein vähiten niin kuin niitä, jotka tekee isoja keräimiä. Ja se on myöskin tällä hetkellä se, mihin meidän tuote sopii kaikkein parhaiten.
Eli me haetaan ensisijaisesti asiakkaiksi tahoja, jotka käyttää suuria aurinkolämpöjärjestelmiä, energiayhtiöitä, teollisuuslaitoksia. Ja toisaalta sitten meillä on järjestelmäintegraattoreita, joiden kanssa me on aloitettu aikanaan 4 vuotta sitten kaupan tekeminen tyyliin niin kuin Suomessa Oilon ja Sundial, Ringal ja tämän tyyppisiä kaukomarkkinat. Mutta myöskin meillä on luomuvalmistajat, jotkut ostaa meidän keräämme ja panee siihen oman logon ja myy sen sillä tavalla. Sitten PVT-integraattoreita on muutaman kappale tuolta Euroopassa, joilla on niin suuret suunnitelmat. Ja se mitä me myydään kokonaisia järjestelmiä, se on meidän päätuote, mihin me tähdätään. Ja nyt on päästy aloittamaan sitä kunnolla, eli sisältää sekä suunnittelut, asennuksen. Me voidaan myydä myöskin keräimiä ja myydään keräimiä, sisältäen ne komponentit, mitä siihen tarvitaan. Ja sitten jos on isoja volyymeja tai isoja mielenkiintoisia hankkeita jossain markkinoilla, niin voidaan myydä ihan tätä absorberiakin, kunhan siitä saadaan sitten riittävä kate. Kun puhutaan suurista järjestelmistä ja puhutaan aurinkokaukolämmöstä, niin otin tähän esimerkin Tanskasta. Eli tämä on nyt Tanskan vanhin kaukolämpöjärjestelmä. Tämä on Marstalin saarella. Tämä on kaukolämpöyhtiö, joka tekee kyseisen saaren kaikille asukkaille lämmitystä, kaukolämpöä. Se on 30 vuotta ollut ensimmäiset keräinkentät, eli tämä keräinkenttä tuolla 18 004 on ollut 30 vuotta käytössä, 31 anteeksi. Ja keräimet on ihan hyviä vielä. Se on 2 lasia mennyt rikki pelkästään sinä aikana. Ja se mikä tässä on niin tärkeä huomata, että Tanskassa tehdään tämmöisiä hybridisysteemejä, siellä on biomassakattila, siellä on lämpöpumppu ja aina tehdään niin kuin iso vesivarasto. Eli saadaan aikaan kausivarastointi, eli silloin kun aurinko paistaa, sitä varastoidaan, ja sitten kun sitä ei paista, niin sitten käytetään niin kuin lämmitykseen. Ja tällaisia hankkeita tällä hetkellä, 3000 50 000 neliömetriä hankkeita energiayhtiöitä, paikalliset energiayhtiöt tekee. Ja viime vuonna tehtiin 300 000 melkein. Ja nämä on niin kuin massiivisia hankkeita. Ja se mikä tässä on hyvä, tämä on se mitä Tanskassa tavoitellaan ja mihin pystytään, että noin puolet energiasta tehdään, lämpöenergiasta tehdään aurinkolämmöllä. Ja toinen asia, että tämä on niin kuin Marstalin viime syyskuun data, että he tekevät sen 30 € megawattitunti hinnalla. Se on niin kuin erittäin kilpailukykyinen. Tiedän, että Suomessa pystytään tekemään sähkö- ja lämpöenergia yhteistuotannolla jossain määrin tuotulla puuhakkeella 25 € megawattitunti energiaa. Se mitä saa myydä on toinen asia, mutta sillä pystytään tekemään. Eli tämä on erittäin kilpailukykyistä energiatuotantoa. Tanskassa se myydään asiakkaalle noin 100 € megawattitunti. Se on ihan hyvä bisnes siellä myöskin. Aurinkolämpöenergia ei saa tukea Tanskassa enää. Toki siellä verotuksella on sitten ohjattu energian käyttöä niin kuin eri suuntiin, eri tavoilla, mutta joka tapauksessa niin energiayhtiöt ei saa tukea. Ja tämä on meidän päänavaus Tanskan markkinoilla. Eli Lokumkloster on kunnollinen kaukolämpöenergiayhtiö. Heillä on 2300 asiakasta. Vain se on aika pieni, mutta siitä huolimatta ne on tekemässä isoa järjestelmää, isompaa kuin Marstal. Eli yhteensä 50 000 neliöä keräinkenttää ja 150 000 kuution vesivaraaja. Eli 150 miljoonaa litraa vettä. Ensimmäinen vaihe on 14 000 neliömetriä, josta Lokumkloster on tilannut meiltä nyt 9600 neliöä. Ja meillä on suullinen tilaus 5200 neliöstä, eli semmoinen vähän reilu 2 miljoonan euron potti on niin kuin Lokumklosterin kanssa liikenteessä. Ja toinen vaihe 36 000 neliöä on toteutumassa 16-17 ja me uskotaan tietysti, että meillä on hyvät mahdollisuudet päästä siihen sitten mukaan myöskin. Meillä on tällä hetkellä tavaroiden toimitukset menossa sinne. Tuossa alhaalla näkyy niin kuva. Tässä on 2 keräintä. Eli meidän keräimen koko on vähän vajaa 16 neliömetriä. Eli se on niin kuin aika iso, 2,6 metriä korkea ja 6,1 metriä pitkä. Ja niitä laitetaan niin parhaimmillaan 12 peräkkäin. Eli toisesta päästä tulee kylmä vesi ja toisesta päästä tulee lämmin vesi. Siellä menee muutama 1000 litraa minuutissa vettä, kun se lämmittää. Ja tällaisia
keräimiä, mitä tässä näkyy, niin näitä me toimitetaan sitten 6500 kappaletta nyt tässä vaiheessa sinne. Muuten myyntinäkymistä, niin tässä on meidän pääfokus tietysti on siinä Tanskassa, koska sieltä kun saa yhden projektin, niin se on niin iso juttu aina. Jos saa kaksi, niin se on vielä isompi ja parempi. Tanskassa toteutetaan tänä vuonna noin 300 000 neliömetriä uusia hankkeita. Ja me on nyt valittu tai identifioitu noista niin kuin projekteja, joissa me uskotaan, että meillä on hyvät mahdollisuudet päästä mukaan tarjoamaan. Eli sellaisia projekteja, joissa asiakkaat ovat kiinnostuneita uuden teknologian käyttämisestä ja haluaa tehdä jotain uutta, eikä ole liian sitoutunut nykyiseen päätoimijaan siellä, mitä sitäkin on. Mutta tuossa on yhteensä semmoinen 120 000 neliömetriä projekteja, ja meidän tavoite on saada siitä 20%. Ja sitten tietysti tilauksia seuraavalle vuodelle. Mutta sen verran meidän tavoite on, mitä me halutaan tänä vuonna saada aikaan. 1 projekti tai 2 projektia. Lokun klosterin lisäksi. Sen lisäksi meillä on nämä meidän alkuperäiset asiakkaat, joiden kanssa on tehty jo useampi vuosi kauppaa, eli Suomessa ja Euroopassa integraattoreita tekee pieniä tai vähän isompia järjestelmiä. Ja siinä on tuttuja nimiä, siinä ei ole kaikkia suinkaan vaan ne tärkeimmät. Ruukin kanssa tehdään yhteistyötä Oilonin kanssa. Aurinkolämpökeräinten lisäksi me tehdään myöskin sitten vielä tämmöisiä teknisiä häiriösuojaspinnotuksia. Siellä on G-Healthcare ja Vaisala Murata asiakkaana. Ja tämäkin bisnes on nyt niin kuin mukavassa nousussa, että nyt on jouduttu vähän säätämään. Viikonloput tehdään teknisiä pinnotuksia ja viikolla ajetaan keräimiä. Et siinä mielessä näyttää niin hyvältä tilanne tällä hetkellä. Ja lisäksi meillä on tietysti muita projekteja, joita me tehdään vanhojen asiakkaiden tai sitten uusien asiakkaiden kanssa. Vaikka ei uskoskaan, niin Etelä-Savon Energia, joka on meidän energiatoimittaja Mikkelissä, niin se onnistuu uusi asiakas, vaikka sitä on 3 vuotta tässä yritetty saada tekemään jotain, mutta nyt näyttäisi, että vihdoin niin kuin suutarilapset saa kengät myöskin Mikkeliin. Katsotaan. Espoossa on, Tampereella, itse asiassa Oulussa on, Turussa on, aika paljon niin kuin Suomessakin tapahtuu, mutta tämähän on pieni markkina verrattuna näihin niin kuin Euroopan markkinoihin. Meillä on kuitenkin tärkeä ja mielenkiintoinen. Chileen on toimitettu, ne on laivassa tällä hetkellä niin ensimmäinen pilottitoimitus, eli kaivoksillehan tehdään isoja aurinkolämpökeräinkenttiä. Eli on kaivoksia, jotka tuottaa enemmän lämpöä kuin kuluttaa, kuten Talvivaara, ja sitten on kaivoksia, jotka tarvitsee enemmän lämpöä kuin kuluttaa tai tuottaa. Eli kuparikaivokset hyvin usein on sellaisia, että niihin tarvitaan lisää lämpöä. Sellaisten ympärille on rakennettu hyvin kannattavia aurinkolämpöenergiaratkaisuja. Ja meillä on nyt tämmöinen asiakas, jolla on tällaiset projektit, ja jos tämä pilotti onnistuu, niin se voi lähteä jo tänä vuonna toteutumaan niin suuressa mittakaavassa. Ensimmäinen vaihe on 7004. Tosissaan ne on laivassa nyt sitten Valparaisoon juuri saapumassa ensi viikolla. Espanjassa on asiakas, jolla on niin 6 hotellin remonttiprojekti, että sitä viedään nyt eteenpäin. Ja sitten on Saksassa, Itävallassa, meillä on semmoinen panimovalmistaja kuin Flex, joka tekee pienpanimoita, ja heillä on semmoinen aurinkoenergiapanimo-konsepti. Käytetään aurinkosähköä ja aurinkolämpöä ja saadaan niin minimoitua fossiilisten polttoaineiden käyttöä. Tässä on Ruukin kattointegroitu keräin. Tämä me on kehitetty yhdessä ja me toimitetaan noin keräinpaketit kaikki ne komponentteiden suoraan kattotyömaalle, oli se sitten Suomessa tai jossain muualla. Ja tässä saa nyt alkaa sitten Ruukki-nimellä myymään näitä Ruotsissakin. Tämä on erittäin hieno niin kuin tuote. Se on pakko sanoa, että se on todella siistin näköinen siinä paikallaan. Tässä on saksalainen versio asiasta, eli tämä on aurinkotalo, tämä on täysin energiaomavarainen talo. Siinä on 64 meidän keräimiä, 10 000 litraa vesisäiliö, puupelletti takkaa, 95% lämpöenergiasta tulee auringosta. Talo ei ole kytketty mihinkään verkkoon, siinä on parkkipaikan päällä sähköpaneelit ja litium-iooniakut. Näkyykö tuosta läpi? Mitä? Näkyykö tuosta läpi? Tästä ei näy läpi, että siinä on kuitenkin aina niin kuin tämän läpi ei näe tietenkään, ja sen alla on sitten eriste ja vielä metallinen, niin sitten, että se pidetään kasassa sillä tavalla, saadaan kiinnitettyä kattoon.
On niitäkin joskus tehty kokeilu Heikki Kalevalaisen seinäelementtivalmistajan kanssa tehdä tämmöisiä puoli läpinäkyviä seinäelementtejä, missä niin lämmitetään myöskin, mutta niistä on tullut aika kalliita tehdä sillä tavalla, mutta se on mahdollista. Mutta se on vähän katsojan silmässä, että tykkääkö tuosta vai ei. Minusta se on kaunis. Ja tämä on vähän ensimmäinen niin vähän isompi aurinkolämpöjärjestelmä niin aluelämmitykseen Suomessa. Niin tämä on Helsingissä Sakarimäen koulussa Helsingin Energia teki maalämpö-aurinkolämpöyhdistelmän laajaisista joutui laajentaa koululämmitystä. Ja sitä voi tuossa Östersundomin risteyksessä käydä katsomassa, kun ajaa siitä, että se on niin Porvoon moottoritieltä 500 metriä oikein ensimmäistä liittymästä Söderbergillä. Tässä on meidän tiimiä. Theodor jo kertoi minusta taustoja ja Kai Pissot ja Rosa Aimo on yrityksen perustajia. Luisin Puutta Martin Antitski yhdessä Kain kanssa on kehittänyt tämän innovaatio eli pinnotusprosessin. He asuu alussa Suomessa, on nyt he tekee niin kuin muita töitä on proffina, mutta tarvittaessa on sitten käytettävissä myöskin. Ja Patrik Jansson, Torben Fredriksen, he istuu tuolla meidän Tanskan konttorilla, tai missä istuu, mutta on meidän Tanskan yhtiössä töissä, ja molemmilla on sitten alan kokemusta ja tietysti Tanskan markkinoinnin tuntemusta. Eli meillä on 8 eri kansallisuutta on tässä niin kuin porukassa, että se on hyvin kansainvälinen ja mielenkiintoinen ilmapiiri monella tavalla, että erilaiset kulttuurit tulee hyvin näkyviin, mutta toisaalta se helpottaa myös sitä myyntiä. Meillä on 15 kieltä puhutaan sujuvasti, alkaen Kiinasta ja Swahilista ja niin edelleen. Se on niin mielenkiintoinen kokonaisuus. Ja kaikkia suuria eurooppalaisia kieliä, kuten suomi, ruotsi, tanska, norja. Tässä on meidän pinnotuskone, se on aika iso laitos, että se on 36 metriä pitkä, 3,5 metriä leveä, 18-neliöinen kappale voidaan laittaa siitä läpi. Tuossa on nyt semmoinen, muistaakseni tämä on 12,5 neliön kokoinen keräin suuruusluokalta, tai absorberi. Siinä on meidän kokoonpanolinjasta kuvia ja tähänkin siellä käytetään jonkun verran robotteja ja liimausasemia ja näitä investointeja ollaan sitten tekemässä lisää. Tässä meidän historiasta lyhyt yhteenveto, eli yritys on aloittanut toimintansa huhtikuussa 2010, jolloin ensimmäiset työntekijät aloitti ja vuokrattiin tilaa. Ensimmäinen keräin sai Solar Teamwork-sertifikaatin, joka on EU:n tämmöinen sertifikaatti, jos aikoo joku saada tukiaisia, niin pitää olla Solar Teamwork-sertifikaatti tuotteilla. Ja 2011 myöskin osallistuttiin ensimmäisiin messuihin Intersolariin, jotka siihen aikaan oli valtavan kokoiset, että Intersolar täytti muistaakseni 12 hallia Münchenissä ja osallistuttiin kilpailuun, jolloin saatiin sitten Intersolar rahaa, joka tarkoitti vain yhtä ainutta asiaa, että me opittiin tuntemaan välittömästi. Että lehdissä sanottiin, että me tuotiin niin ensimmäisenä 15 vuoteen ensimmäisenä yrityksellä jotain todella uutta alalle. Tämä on hyvin konservatiivinen putkimiesala ja se oli tavallaan iso loikka monella tavalla, mitä me tuotiin markkinoille. Eihän tämä ole ollut kaikilta osin niin kuin ihan helppoa tämä näin, ja 2013, niin kuin tuossa sanottiin, niin me jouduttiin jättää yrityssaneeraushakemus, joka sitten hyväksyttiin 2014 alkuvuonna, ja kiitos omistajien ja velkojien halus antaa meille uuden alun. Niin nyt ollaan sitten viime vuonna perustettu Tanskan tytäryhtiö ja saatiin nämä Tanskan kaupat. Maailma näyttää aivan erilaiselta tässä vaiheessa ja nyt ollaan niin kuin tässä hakeutumassa, listautumassa pörssiin. Ja minkä takia ollaan listautumassa pörssiin? Tietysti on se, että me on saatu meidän mittakaavassa todella merkittäviä tilauksia Tanskasta. Ja meidät on tunnistettu ja tunnustettu, että me olemme kiinnostava yhtiö toimittamaan sillekin markkinalle ja muualle tavaraa. Meidän tuotteet on hyviksi todettu, asiakkaiden tutkimuslaitosten testaamia ja hyväksymiä. Ne on markkinoilla, ne on todettu, että ne toimii. Me tarvitaan pääomia kasvuun, investoidaksemme tuotannon tehokkuuteen. Siinä meillä on aika paljon vielä potentiaalia kapasiteetin kasvattamiseen
oikeastaan se, että pystytään vastaamaan siihen, mitä asiakkaat meiltä nyt odottaa ja tarvitsee. Ja totta kai pörssilistautuminen tarkoittaa myöskin brändin vahvistamista. Että ainakin Pohjoismaissa meidän brändi tulee vahvistua tätä kautta, joka helpottaa sitten varsinkin jollekin kunnallisille toimijoille ja miksei teollisuusyrityksille myymistä myös. Se, mihin me pääomina käytetään, niin ensimmäinen prioriteetti on nämä investoinnit koneisiin, laitteisiin, meidän tuotantoon, mutta tietysti tarvitaan käyttöpääomaa sitten kasvun rahoittamiseen kaiken kaikkiaan. Ja tässä on nyt ne pääasialliset investoinnit. Eli meillä on 3 vaihetta. Meidän tuotannossa me valmistetaan tämä absorberi, eli liitetään nämä ohutseinämäiset profiilit. Tässä on muuten, voin laittaa tämän profiilin kiertämään, voitte katsoa, mä haluan tämän takaisin sitten, mutta eli tuossa näkyy se profiili, se on ohutseinämäinen profiili, jossa on vesikanavat sisällä. Eli me liitetään nämä profiilit putkiin, se on ensimmäinen vaihe, sitten toinen vaihe on tämä pinnotus, ja 3. on se, että se keräin kasataan sitten, eli tämän absorberin ympärille tehdään se keräinlaatikko. Me ollaan kaikkiin näihin vaiheisiin tekemässä investointeja. Laserhitsaus, eli tämä kyseinen kappale on laserhitsattu. Muuten me tehdään isommat, me tehdään juottamalla tällä hetkellä, joka on hyvä menetelmä, mutta se on vähän kallis ja aiheuttaa ylimääräisiä työvaiheita. Ja laserhitsauksella pystytään parantamaan tehokkuutta tältä osin. Sitten me ollaan investoimassa tyhjöpumppaamisen nopeuttamisen pinnoituskoneessa, niin saadaan nopeutettua sitä, että kun joudutaan ajamaan se tyhjö alas. Ja tietysti sitten siihen keräinten kokoonpanon liimaukseen ja tällaiseen lisää. Sulla oli kysymys. Ajatellaan se, että on pitäisi 30 vuotta kestää miten nuo reijät pysyy auki tuossa paljon. On pienemmä reikiä. Ja hapettaa sieltä kiertää täysin. Putki saa tietenkin kiertää vesi. Joo, kyllä, näissä kiertää, mutta se, että näitähän on käytetty niin autoteollisuudessa 35 vuotta. Ja ei ne siellä ole miksikään mennyt, ne kestää kyllä ihan nyt kovemmissa lämpötiloissa, kovemmissa olosuhteissa. Sapa, entinen Norsk Hydro, näin se muistipätkii, niin teki tälle alumiiniseos, tämä on erikoisalumiiniseos, jolla annetaan 10 vuoden korrosiotakuu. He teki SPF:ssä Sveitsissä, joka on alan tunnustettu auktoriteetti, kallein ja paras instituutti. He teki, sanoin, että maailmanhistorian, he itse käyttää sanaa maailmanhistorian kovimmat korrosiotestit. He sanoivat, että tämä kestää yhtä kauan kuin kupari. Ei mitään ongelmaa. He sanoivat, että jos ainut asia on täällä pitää olla tietty määrä inhibiittiä sisällä, niin silloin estetään se korrosio. Ja se on se ainut ero niin kuin sillä tavalla, että sitä pitää niin kuin seurata sitten vuoden välein katsoa, että onko siellä sitä inhibiittiä riittävästi vai ei. Mutta jos se kiertää, niin ei siellä tapahdu mitään. Tämä on suljettu järjestelmä. Tätä voi käyttää vain suljetusjärjestelmässä, eli sitä nestettä, mikä täällä on, ei voi käyttää juomiseen eikä pesemiseen, vaan se kiertää niin kuin lämmönvaihtimen kautta ja lämmittää. Eli siellä ei ole mitään ylimääräisiä roskia eikä muita. Isoissa kenkissä siellä joudutaan asentamaan suodattimet sen takia, että siellä tehdään paljon niin kuin putkitöitä, maatöitä ja muita. Siihen järjestelmään voi tulla roskia. Ja he puhdistaa sen järjestelmän niin kuin sillä järkevällä tavalla, että ajaa ensin 2 kertaa nesteet ympäri siitä järjestelmästä, kaikista keräimistä. Joka takia niin kuin, siellä pitää olla suodattimet, jotka tosi sitten heidänkin mukaansa voi ensimmäisen vuoden jälkeen ottaa pois. Eli siellä järjestelmässä ei liiku mitään muuta kuin se neste, eli se on yleensä vesiglykoliseos, ja sitten se glykoli sisältää se inhibiitin. Eli ja Sapa antaa tälle 10 vuoden korrosiotakuun. Miksi ei aina 30 vuotta? Sen takia, että vakuutusyhtiö sanoo, että ei anneta, kun markkinatakuu on 10 vuotta. Sanoo, että kyllä se kestää sitten. Eli tämä on se, että meillä on tämä kappina se puoli siinä, mutta että ihan oikein relevantti kysymys myös. Osakeannista sen verran, että tosiaan vähän yli melkein 4,1 miljoonaa euroa on annin koko, joka tarkoittaa 2 euron merkintähinnalla vähän reilua 2 miljoonaa uutta osaketta. Mahdollinen ylimerkintä 750 000 osaketta ja merkintäaika tällä hetkellä on menossa ja päättyy maaliskuun 11. päivä tämänhetkisen suunnitelman mukaan. Ja Remanin valuaatio arvo 7 miljoonaa euroa. Ja kuten kaikki tietää, niin sijoittamisessa on riskejä.
Ja kehotan teitä viran puolesta katsomaan niin kuin meidän listautumisesitettä ja myyntiesitettä ja tutustumaan riskeihin siellä. Mutta haluan kiittää teitä mielenkiinnostanne ja sanon, että meidän tavoite on olla yritys, joka tulee aina ensimmäisenä mieleen, kun joku maailmalla haluaa tai suunnittelee tehdä tehokkaan aurinkolämpöjärjestelmän. Se on se meidän tavoite, eli visio. Ja me ollaan markkinoiden, meidän teknologian ja meidän tiimin puolesta valmiit toteuttamaan tämän, ja nyt ollaan hakemassa rahoitusta sen tavoitteen toteuttamiseen. Kiitoksia. Voidaan ottaa tähän kysymyksiä Niin, muutama pari ja kysymystä, sitten voidaan joo. jatkaa keskustelua vaikka pienemmällä porukalla. Otetaanko täältä puolelta Joo, väliltä? Suvi saa jakaa puheenvuoron. Joo, mulla olisi itse asiassa ensin noista termeistä vähän kysymyksiä, eli ymmärsikö mä nyt oikein, että näitä aurinkokeräimiä käytetään ainoastaan aurinkolämmön tuotannossa ja sitten aurinkokennoja tai aurinkosähkön tuotannossa, oliko näin? Kyllä, ja jotta asia olisi vielä yksinkertaisempi, niin on olemassa niin sanottuja PVT-paneeleita, joissa on sekä aurinkosähkö että aurinkokeräin samassa, että siinä voidaan tehdä molempia. Mutta että pääsääntöisesti se on juuri näin. Ja entä sitten aurinkopaneelit, onko nekin sitten No, se siis, sama kuin kenno vai? no, me on yritetty käyttää sitä juuri näin, että aurinkopaneeli on sama kuin aurinkokenno. Joo. Mutta Monesti kuulee kyllä sanottavaa myöskin keräämistä paneelia. paneeliksi tämä keräin. No sitten varsinaiset kysymykset, eli jos otetaan auringon säteilytehon jakautuminen maassa, niin se kokonaisteho, niin mä katson uudin, se oli 172 500 terawattia kokonaisteho, ja siitä heijastuu suoraan takaisin ilmakehään on 50 000 terawattia. Niin kuinka suuri prosenttiosuus tämä Savosolarin kehittämällä teknologialla voidaan hyödyntää tästä jäljelle jäävästä osasta, joka ei heijastu? No siis itse asiassa mehän parannetaan tältä osin tilannetta, koska keräimestä ei heijastu takaisin. Eli kun se aurinkosäteily tulee siihen, niin se ei enää heijastu takaisin. Eli jos ajatellaan aurinkokeräimen rakennetta, siinä on lasi. Siinä on meidän tapauksessa antireaktiivinen pinnoite, joka tarkoittaa, että siitä lasista menee läpi 96,1% aurinkosäteilystä. Eli 4% heijastuu takaisin. Ja sitten tämä meidän absorptiopinnoite kerää myöskin vähän yli 96% siitä jäljelle jäävästä säteilystä. Ja loppu heijastuu, hajautuu siinä johonkin. Eli käytännössä niin kun, me saadaan talteen noin 90% siitä aurinkolämpöenergiasta, joka on selkeästi parhaiten, mitä kukaan muu pystyy tekemään. Joo, eli hyötysuhde erittäin suuri. No mitä sitten jos ajatellaan auringon potentiaali, niin ihmiskunta kuluttaa energiaa vuodessa suunnilleen saman verran kuin auringon energia absorboituu maanpintaan ja ilmakehään yhdessä tunnissa. Suunnilleen. Näin suunnilleen on, joo. Joku sanoo 1,5 tuntia, mutta... No, ei tunti puolitoista, joo. Se ei paljon paina siinä. Mutta sitten Savosolar kuitenkin listautuu First North listalle Ruotsiin. Miksei esimerkiksi Lontoossa ja New Yorkiin, kun potentiaali on näin suuri? Joo. Eli me nyt nähdään, että meidän pääasiallinen markkina tässä ihan lähitulevaisuudessa tulee olemaan Pohjoismaat ja erityisesti Tanska. Ja niin kun nähdään, että me ollaan pohjoismainen yritys tänä päivänä. Me ei tunneta niin hyvin muilla markkinoilla. Ja koska myös Ruotsi on tämmöisen niin finanssimarkkinoiden keskittymä Pohjoismaissa, niin sen takia me ollaan valittu Ruotsin listautumispaikka. Kyllä, aurinkoenergia on maailmanlainen ilmiö. Mikään ei estä sitä, että me siirrytään johonkin isompaan pörssiin niin. Tulevaisuudessa. Ilmoittakaa sitten siitä. Kyllä kaikille vasakkaille. Olisin kysynyt, että onko teillä esittää viime vuoden tulostasetta tai tuloslaskelmaa ja tasetta? Ne löytyy meidän web-sivulta. Kaikki tiedot löytyy sieltä. Toinen kysymys vielä. Tässä muutama vuosi sitten Suomessa annettiin miljoonan euron tiedepalkinto, teknologiapalkinto saksalaiselle tiedemiehelle, joka kehitti tämmöisen aurinkopaneelin. Perustuiko se tämmöisiin biokemiallisiin ilmiöihin, en muista, mutta sen piti olla käänteen tekevä, mutta siitä ei kuulunut sen jälkeen mitään. Tiedättekö siitä mitään? Oliko se Gretzel vai mikä se oli? Anteeksi, mitä? Professori Gretzel vai mikä? Joo, just se. Joo. Se. Joo.
Joo, kyllä sitä on kehitetty eteenpäin, mitä mä oon kuullut, mutta tosiaankin, koska se ei nyt ole ihan niin kuin meidän aluetta, niin ei ole seurattu sitä niin tiiviisti. Mutta sen voi sanoa, että tietysti paras mahdollinen fotovoltaikka, eli aurinkosähköpaneeli tai kennosto sopisi hyvin meidän absorberien kanssa yhteen. Eli silloin me voitaisiin jäähdyttää sitä kennostoa, ja silloin se hyötysuhde myöskin pysyy parempana. Samalla saataisiin lämpöä niin talteen. Otetaan sieltä, saako sanoa herra pinkissä paidassa? Niin sanoo enkö yhtään kerran? Niin tuosta täällä pohjoisessa, kun aurinko tulee aika vaakaan, niin paistaa vaasta, niin kuinka tuo suunnataan ja vaikuttaako sitten kuinka tuohon heijastumiseen, jos se aurinko tuleekin vinosti tuohon pintaan? Näitähän on tehty, meillä on esimerkiksi eräs nimeltä mainitsematon puoluejohtaja, jolla on Oulussa, hänellä on tämmöiset keräämet seinällään, meidän keräämet seinällään pystyssä. Ja jos keräimet on niin kuin pystysuorassa, niin silloin saadaan talviaikoina suhteessa enemmän energiaa, sitten taas kesäaikana saadaan vähän vähemmän. Et sillä niin kuin kulmalla voidaan säätää, että mihin vuoden aikana saadaan mitenkin energiaa. Ja kyllä jos katsotaan jotain Chileä esimerkiksi, niin siellä keräämet on 15 asteen kulmassa tai 10 asteen kulmassa. Meillä ne on keskimäärin 38-46 astetta, sillä välillä riippuen lokaatiosta vähän. Eli että sillä kulmalla lähdetään optimoimaan, kuinka paljon sitä vuotuista energiaa saadaan talteen. Mutta toisin kuin PV-paneeleissa, tai sanotaan, että ehkä vähän paremmin kuin PV-paneeleissa, niin aurinkokeräämet ja meidän kerään varsinkin niin ottaa hyvin hajasäteilyä vastaan. Eli monesti sanotaan, että pitäisikö sen niin kuin kääntyä auringon mukana, niin kuin paraboidit tämmöiset niin kuin usein kääntyy, niin tämän ei tarvitse. Koska vielä niin 120 asteen kulmasta tämä kerää yli 90% aurinkosäteilystä talteen. Eli tässä on tämä pinnoite ja lasi on suunniteltu sillä tavalla, että siihen ei tule sellaista heijastumista, vaan se kerätään myöskin se hajasäteily talteen. Joka tarkoittaa myös sitä, että jos lasin pinnalla on joku roska, kivenjyvä, pieni hiekanjyväinen, niin se aurinkosäde osuu siihen, se hajautuu, niin siitä huolimatta siitäkin saadaan suurin osa talteen, koska se edelleen absorboituu siihen pinnoitteeseen. Onko se suoraan etelään se perussuuntaus? Se riippuu myöskin, mikä on käyttöprofiili. Että jos tarvii paljon aamulla lämmintä vettä, niin käännetään vähän enemmän niin kuin itään ja taas illalla lämmintä, yleensä etelään. Siellä reunassa oli. Joo, esitys oli hyvä ja kiitos teknisistä yksityiskohdista. Mutta jäin kaipaamaan teidän tulevaisuuden suunnitelmaa, ihan konkreettista, miten te olette ajatelleet tämän osakeannin jälkeen niin pystyä kasvattamaan tuotantoa. Siitä ei ole mitään. Kuinka nopeasti te pystytte esimerkiksi tuplaamaan sitä? Me pystytään näillä investoinneilla, mitä meillä nyt on suunniteltu, niin tuplaamaan se meidän kapasiteetti. Missä ajassa? No tämän vuoden aikana. Se, mitä me ollaan tekemässä, ei ole niin sillä lailla mitään rocket sciencea. Niin se itse tekeminen, se konepajatekniikka ja muu, mitä siinä tehdään. Niin tämän vuoden aikana näillä investoinneilla pystytään. Ja tuon pinnotteen ja alumiinin profiilin saanti ei tule olemaan pullonkaula. No, tätä tekee Sapa Tanskassa. Ja meidän ongelmahan on ollut tähän asti se, että me ollaan niin pieni asiakasliike, että ne toimittaisi meille niin kuin paljon enemmän mielellä, että mitä enemmän ostetaan, sitä paremmin saadaan. Ja sitä paremmalla katteella pystytte tekemään. No, tämä on se tavoite nimenomaan. Kyllä me nähdään koko ajan se, että me on ostettu pieniä määriä. Heti kun meidän volyymit nousee, niin tulee 30% hinnanalennuksia materiaaleja ja päästään oikein neuvottelemaan. Ja kyllä meillä on niin hurja potentiaali siinä. Hyvä. Sitten oli tapahtumassa. Ottaen huomioon tämän teidän yritysaneerauksen, mikä on vireillä, niin minkämoisella aneerauksella teitä voisi olla toivetta saada osinkoa? Se yrityssaneeraus on loppu vuoden 2018 lopussa. Ja sitä ennen, sen aikana, ennen kuin se on loppunut, niin tämä ohjelma käytännössä estää meidät jakamasta mitään voittovaroja. Mutta sen jälkeen on vapaasti mahdollista jakaa osinkoa.
Tosin tähän on sanottava niin kuin kaikissa yrityssaneerauksissa, että jos pystytään niin kuin hoitamaan velvoitteet etukäteen pois, niin sitten myöskin osinkomaksun mahdollisuus on näin. Ja meidän yrityssaneerausvelathan on suhteellisen pienet. En sano, että yrityssaneeraus tullaan keskeyttämään aikaisemmin, mutta se on niin kuin aina mahdollista. Mutta tämä on niin kuin oikea virallinen vastaus, mitä työnnässä. Kiitos Suvi. Ehkä Jaakkola. On näin, että vaikka me kuinka uskottaisiin, että meidän järjestelmä on maailman paras ja teiltä ei puutu lainkaan uskoa ja intoa tähän hommaan, niin on oletan, että aika luonnollista, että ne markkinat kääntyy ulospäin, koska Euroopassa, Tanskassa, Saksassa on aivan toinen meininki kuin meillä. Niin pientä referenssiä näimme tuosta joistakin suomalaisyrityksistä. Niin onko suurin vaikeus saada täällä jotain aikaa tämä käsittämätön erilaisten säädösten ja jarrutusten luvattu maa, josta Matti Alahuhtakin puhui viime lauantaina mediassa, vai mikä se lähinnä on? Eikä ilmeisesti kuitenkaan Suomessakaan auringonvalon teho ole kovin paljon vähäisempi kuin Keski-Euroopassa saamieni tietojen mukaan. Joo, se on juuri näin, että Suomessa pystytään tekemään. Minun mielestäni voi esimerkiksi aurinkolämpö, meidän lämmitykseen menee vuosittain 55 000 gigawattituntia. Ja siitä minun mielestäni pystyttäisiin 20-25% tekemään auringolla, jos ihan oikeasti haluttaisiin tehdä. Se on hirveän määrä. Mutta niin kuin voi kai sanoa sillä lailla, että Suomessa merkittävän referenssin saaminen aikaan on ollut erittäin vaikeaa. Se on niin todella vaikeaa. Voi sanoa, että jos me olisi saatu se aikaan jotenkin aikaisemmin, olisi vuotta aikaisemmin saatu myöskin Euroopan iso hanke. Ja nyt menee toisinpäin. Nyt kun me on saatu Tanskaan tämä iso hanke, niin nyt me on käytetty siellä jo useita energiayhtiöitä katsomassa, tai tämäkin